Moi. Covid-rokote numero 5 tai 6 kannattaa ottaa niin pian kuin mahdollista, koska Covid jyllää edelleen. Vaikka tuntuu jossain vaiheessa, että se olisi kadonnut jo. Covid on ärhäkkä, mutta siitä selviää rokotteella. Sitten toivon sinulle paljon onnellisuutta, hyvinvointia ja nautintoa. Kaikkea, mitä ihmiselämään kuuluukaan optimistisesti ajateltuna. Pidä huoli lähimmäisistäsi, ystävistäsi, tuttavistäsi, hyvän päivän tutuista, kollegoistasi, harrastusporukoistasi, mistä tahansa. Uskalla unelmoida. Moi!